Meidän tutkimushankkeen tarkoituksena on tuottaa uutta tietoa puukerrostalon rakentamisen ja kiertotalouden arvoverkostoista. Tavoitteenamme on tunnistaa arvonluonnin ilmiöitä eri rakentamisen osapuolten näkökulmista ja näin pyrkiä kehittämään puukerrostalon rakentamisen prosessia. Puukerrostalon rakentaminen on ajankohtainen aihe kohteiden määrän kasvaessa. Siinä on vielä tiettyjä haasteita, mutta myös mahdollisuuksia, joita tulisi ratkaista alan kilpailukyvyn kehittämiseksi. Rakennus- ja kiinteistöala vastaa merkittävästä osasta Suomen päästöistä, ja lähitulevaisuudessa onkin keskeistä löytää ratkaisuja päästökuorman keventämiseen. Puukerrostalon rakentaminen ja kiertotalous on nähty keinoiksi vastata haasteisiin, mutta aiheiden tutkimusta tulee jatkaa kestävän yhteiskunnan mahdollistamiseksi.